Niin, näistä tulevaisuuden suunnitelmista mä ajattelin sen verran sanoa kuitenkin, että kun omat kisat on ohi ja sitä varmaan iskee semmonen, että mitä sitä nyt tekisi piilisi, niin mä ajattelin kuitenkin itse olla aktiivisesti mukana omien kavereiden kisasuunnitelmissa keväällä 2015. Auttaa parhaani mukaan. Koska mä pidän tästä lajista, kaikesta tänne ympärillä pyörivästä tekemisestä, niin sitä on mukava niin jättää itselle jotain touhuttavaa. Ajattelin, että yrittää vähän sitä medianäkyvyyttäkin saada näille kavereille aikaan. Kaikki ei sitä pidä kovaksakaan huudossa, mutta mun mielestä tää on vaan ollut kivaa. Mä oon tykännyt tehdä näitä pätkiä. Varsinkin nyt dieetillä se on korostunut tosi kovasti, että se niin kun on semmoista pikkunäpertelyä siihen touhuun mukaan. Se ei ole sitten sellaista, kun kuitenkin on levoton olo koko ajan, haluaa tehdä vaan kaiken aikaa jotain ja tuuhastella ja saa ne ajatukset pois siitä syömisestä. Kyllä mä ajattelin, että 2016 keväällä mä kisautin seuraavan kerran, mutta katsotaan nyt sitten, että mitä kehitystä tässä tapahtuu ja miten nämä ekat kisatkin menee. Mä aika optimistisella kannalla on, että kuitenkin tässä Halosen Matin valmennuksessakin tullut lihasta niin vietävästi lisää 1,5 vuoden aikana niin uskomattomat määrät, että ei se kehitys niin siihen voi mitenkään loppua. Auttamassa noita. Just sain viimeistelyviikon ateriaa syötyä ja yhden ainakin. Toivottavasti nyt vähän piristyy. Muilla on täällä joku ihan oma elämä pyörinyt. Mä lähden duuniin ja täytyy kyllä sanoa, että toivottavasti sitä energiaa nyt tulee tuosta tankkaamisesta, kun nyt on kyllä niin hyytynyt olo, että kuvitteliko, että ei siinä lavalle ole mitään asiaa näin näkyneenä. Mutta oli toi ruoka, aamupala oli vähän, no varmaan puolet isompi, mutta ei se oikein täytvaiheessa tunnu meiltä. Katsotaan nyt sitten 5 ateriaa vielä jäljellä ja rupeaa syömään. Ja koko viikko syödään, perjantaina vielä enemmän. Että sen mukaan. Niin. Sä oot mennyt kouluun. No mitä mieltä käytiin siis kisahommista? Onko hyvin mennyt? Oletko mä ollut kiukkunen? Vähän. No, mun mielestä aika paljonkin, mutta kyllä se sitten kisojen jälkeen on. Varmaan. Niin on. Nyt on tankkauspäivää vietetty ja mä oon katsonut telkkaria ja ollut töissä. Huomenna ja ylihuomenna pidän vielä etäpäivää. Torstaina ja perjantaina mä ajattelin, mä oon vapaalla. Niin, mutta lauantaina nähdään. Siihen asti pidetään kovasti yritystä päällä ja syödään, levätään ja ollaan lavalla kunnossa. No, jaksamissa.